meikäläisen ensimmäinen luukku nyt tänään. Ja tota, ei voi todeta kuin, että... Voi kolmonen tosta noin. No niin. Siinä on kuusen kuva tulossa, niin Timo, tulee se kuuden pisteen haastus. Mikä se on? Mikä se on? Lelutesti. Ai. Tää on hyvä. Tää on pahaa. Eli nyt tässä haastossa meikäläinen siis testaa, että mitenkä turvallisia erinäiset lelut on niinku leikkimistarkoituksessa. Lapsi on terve, kun se leikki. No niin, let's go. Mä en tiedä. Lapsi on luultavasti jonkun sorttinen niinku masokisti, jos se tälleisen leikki. En mä tiedä, onko se täysin terve. Joku persoonallisuushäiriö sillä saattaa olla, jos se tälleisen leikki. No niin, eli meillä on tässä lista eri leluja, joita meidän pitäisi nyt testailla. Trampoliini ja Lego. Oikeastaan Lego olisi korrektimmin Lego-palikat, koska Legohan on se brändin nimi itse, ja sitten Lego-palikat on se korrekti tapa kuttu niitä palikoita. Mut siis se on ensimmäisenä ideana, niin kyllä. Harri, ole hyvä, tuo trampoliini. Vähän joku epinen musiikki. Ja sitten... Siinä se on. Tämäkin asia on varmaan aika itse selitteinen, että trampoliini ja Lego. Niin tässä me laitetaan mun sukat täyteen Legoja ja sitten mä hypin tossa. Mitä turvallisuutta me tässä testataan? Että onko trampoliini turvallisia tai onko... Eihän nyt kukaan niinku hyppis niitä Legoja. Me ollaan tehokkaita, me testataan molemmat samaan aikaan. Onko trampoliinissa turvallista hyppiä ja onko Legoja? No en mä tiedä kyllä miten tää nyt sitten... Joku lapsi vaikka tiputtaa Legoja trampoliinille ja sit se hyppii. On siinä turvallista hyppiä sen jälkeen. Tämä on vähän absurdi testi, mutta tää on erittäin outo. Lego tukki. Periaatteessa minä olen onnekas, kun minä saan jo ennen joulua leluja sukkaa. Noihin leikoihin minä en kyllä enää halua koske. Sitten Pete hyppii minuutin verran noin leikon sukissa. Kyllä. Lähä nyt kiroa. Nyt lopeta. Tämä on lapsiystävällinen valehteli. No niin, tää on tämmöstä niinku lelu-YouTube. Tää on niinku lelu-unboxaus ja samalla testataan niitä. Tää on niinku... Vihdoin tää on taas sitä YouTube-massiin nyt. Siis joo. Nyt iskitään niinku ihan kultasuoneen. Jaha. Nää leikot iskee mua jollekin suoneen. Aloitetaan ensimmäinen koe. Aika alkaa nyt. No niin. Oi. Anteeksi, yks meni tuolle varpaan välille. No mitäpä sanoisit? Loppujen lopuksi mä kutsun tätä turvalliseksi. Turvalliseksi? Aika oli turvallinen. Ei tässä niin paljon sattunut. Leikot on hyvä valinta joululaiksi tänä jouluna. Ja trampoliini yhdessä. Sinne lähti. Turvallinen. Kyllä. Ei tätä uskonut liikaa auki. Seuraavana vuorossa on Nikko Auto. Jokaisen pojan lempilelu. Tässä haastassa me siis rakennetaan hyppyri, josta me ajetaan tää niinku mun naama. Siis tää on ihan älyttömän. Se on mitään. Älyttömän hölmö. Mimmonen moottori sieltä pelialta löytyy? No niin. Olisiko siellä vaikka 4 AA-paristoa? Ne siihen. Yeah. Tunteja myöhemmin oli meillä hirveä projekti rakentaa tää, mutta nyt tää on valmis, elikkä hyppyri. Me tehtiin paljon kokeita ton auton kanssa ja huomattiin, että siinä ihan hevosvoimat riittänyt. Niin kuin pitempään hyppyri, niin sen takia tää on tämmönen lyhkäinen. Ei oo sponsoroitu video. Tuomas toimeen vai mitä? Näin se on. Oh my god! N-Y-T! Nyt! Oi! Apua! Ei se osu? GoPro osuu sun päähän. Sattuks se? Jeesus! Osuu kulmaa vähän, se ei sattunut vielä. Huiku ihan niinku kerää sitten uis. Lisää Red Bull. N-Y-T nyt! Ai. Se vaan täsääntyi sun nenään. Ai. Tuntuko, että sä olin nyrkistä nenä?
Otetaanko vielä yhden kerran silleen se, että kokeillaan vähän pitemmältä matkalta se lento? Kokeilla. Mä kalastasin nyt mun aamu. No niin. Mä kerran ottaisin, nyt mä otan sen vaan suoraan peplasiin. Red Bull antaa nyt siivet, kun lähettää peteninkin tonne taivaaseen. No. Hei, tää on nyt oikeesti niinku tiettikö semmonen auto, se on sen ääni jollain Monster Truckel. No niin, nyt. Mutta... Nyt, N, Y, T, nyt! Nyt oli se meinas mennä ohi, mutta minä hyppäsin. Onks mehän Petteri nyt? Kyllä tuo vähän hohtaa tuo semmoinen. Mutta oliko se turvallinen? Niin. No olettaa, että lapset niinku, että niillä ei vielä ole ihan tän tason insinööritaitoja, että ne ei osaa rakentaa tämmösiä hyppyreitä, niin... Niin. Sanoisin, että turvallinen. Mitä? Turvallinen! Sieltä paljastui muuten viimeinenkin. Oho, niin. Viimeinen on Nerf. Lainata ihmisiä, jotka laittaa kommentteja meidän Nerf-yhteistyövideoihin. Siinä ollaan duunattu meidän Nerf-ammuksi. Nastat kiinni. Kyllä. Ei jumalauta. Tää on paha. Onneksi tää ampuu sarjatulta. Ei kun... Ei kun räiskimä. Lännit alkaa kovettu. Johtuuko siitä, että mä en ole innoissani tai peloissani? Sarja tulta, me tehdään mennä. Ne tulee kaikki nopeasti. Ai! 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 Junttus kiinni! Mitä? Mitä? No näin. Ei, ei, ei. Ai, ai! Junttus kiinni taas! Tästä, ei! Tästä tulee piinaava. Suoraan mun huimarin kanssa, elä ammu! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Ammu, ai, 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 ai! Ai! Ai ei! Oi, siellä tuli hyvä sarja! Ai! Ai siellä! Oi, oi, oi siinä! Suoraan keskelle! Neljä paukkua saa ampua tällä sun naamasta, niin saat 4 pistettä. Minä tykkään. Sinä oot sairas. Tämä on hyvä leikki. Oi, oi, oi! Kyllä se oli 4 pistettä. Jos ei yhtään mieltä lämmittää. Ei turvallinen. Ai. Eli leikki aika ohi ja Pete ansaitsi tästä haasteesta 4 pistettä. Jee! Morjens olkoon. Boom. 4 pistettä. Aika hyvin kumminkin. Huomenna on taas uusi luukku samoihin aikoihin kuin tänään tullaan. Ja tota, tykätkö jos tykkäsit tästä, menkää katsomaan IG ja nähdään sinne seuraavan päivän luukussa. Joo, se on Matin vuoro sitten. Joo, ei mitään. Morjesta. Kiitti Red Bull. Kuul. Ehti sponsoroi. Mut jos haluat sponsoroi jatkossa, niin osuikaan mä teidänkin aivohelmoon. Varmaan. Osa puhuu.